Sinne vaan, sinne vaan. Noin, sinne vaan, sinne vaan. Se on 7 helppoa kuin mikä. Sä ajattelet vaan liikkua näiden kaikkien 3 esteen kaarella läpi eteenpäin. Tuva. Eteenpäin vaan, eteenpäin vaan, eteenpäin vaan, eteenpäin vaan, eteenpäin vaan, eteenpäin. Eteenpäin. Jatka loppuun. Vieläkin sä käännät liian paljon kädellä täällä. Jatka loppuun. Ja tää oli oikein. Näin. Sitten on melkein rauha. Sitten on vähän rauha. Ei jopa ahtaa. Kun ne juoksee hiljaa, niin älä katsota eteenpäin. Jälkeen taas tuut ohi tuonne sinikeutisseksi, niin taas sinä kautta. Ja tuut toistepäin tänne käskyyn. Elikkä ne tänne 4-1. Okei. Molempiin niin 6. Tällä maltilla olisi niin kuin tässä. Tää on hyvä. Tarkkaan näin passiiviteens, joka tarkoittaa, että ilkka joustaa. Ei niin, että lantio seuraa hevosen laukka-askeleen liikettä. Kupaa hiljaa.